No niin, lauantai-iltaa vaan kaikille ja täällä ollaan kalassa. Kokeilemme koko lokakuu. Meille mitään fisua, just tuli tähän, että saa nähdä, miten äijän käy. Ilmakin parani huomattavasti. Kirkastui ihan kivasti. Mitäs kello nyt on joku puo viisi lauantai. Syös nyt perkele. Syö, syö. Mut kyllähän sä syötkin. <coughs> Ei mitään, mä jään tänne. Odottelee ja jos tulee, niin istun pitkääkin täällä, mutta jos ei tuu, niin sitten lähdetään touhuun jotain muuta Näihin lauantai-kalastuskuviin tunnelmiin. Se on morjo. Mä kerron sitten tuliks mitään.